mitä sun mielestä tarkoittaa paremmin? Mä käyttäisin mieluummin termiä juurikin tehdä asiat toisin tai ottaa uutta näkökulmaa tai tehdä asiat eri tavalla. Jos sanoo paremmin, niin siinä on aina joku vertailukohde. No henkilökohtaisesti mä yritän joka päivä tehdä asioita paremmin. Ehkä aika usein paremmin tarkoittaa sitä, että yrittää miettiä, miten voisi tehdä asiat vähän toisella tavalla, eikä jäädä siihen samaan tapaan kiinni, mihin on tottunut. Niin, että aina haluaisi tehdä kaiken paremmin, mutta loppujen lopuksi joskus aina tuntuu, että pitäisi osata lopettaakin, ettei aina niin kuin vedä sitä ihan loppuun asti. Yritetään tehdä aina paremmin, mutta ei se tarkoita sitä, että jos epäonnistuu, niin siitähän voi tulla sitten mestariteoskin, että ei sitä koskaan tiedä. Yleensä sanoin, että sun viimeisimmässä projektissa, niin mä itse asiassa mä tein ne teokset huonommin kuin normaalisti. Tästä tuli parempi sen. Tämä on uuden termin. Niin se voi olla. Ja sitten eri tavalla. Niin, käytin vähemmän aikaa jo. Keskiviikko. Päätti sellaisen elävyyden. Mun mielestä on ok, että me halutaan tehdä paremmin. Mutta se, miten se paremmin tavallaan tapahtuukin, ei ole sen väkisin puristamalla, vaan enemmänkin just näin niin kuin hyväksymällä. Tämä ainakin omalla tavalla ja eri tavalla ja äärimmäisen kunnianhimoisesti, tinkimättömästi asioita. Osaan kyllä selittää, mikä taiteen ja arkkitehtuurin muotoilun ero on, mikä niiden ero on, mutta me ei tehdä mitään pesäeroa niille. Tehdä paremmin ja varsinkin mitä parempi joukko sulla, niin sitä paremmin sä pystyt tehdä asioita. Sitä kaikki on kiinni siitä niin kuin porukasta kuitenkin. Mutta jotenkin se tuo enemmän siihen vielä, kun tekee jonkaa yhdessä. Mm. Ja sitten kun on jotain hyvä tyyppi, joka on kiva tehdä yhdessä, niin se sujuu. Että... Mä jollain haluaisin toppuuttaa tätä paljon tekemistä ja keskittyä niin kuin yksityiskohtiin ja materiaaleihin. Tietysti sitten, kun on itselleen rehellinen ja tekee niitä juttuja, mitkä sydämessä tuntuu oikealta, niin silloin mä teen asiat hyvin ja paremmin. Mm. Mm-hmm.